Lauantai. Lohkoja viilattu. Kammalettiin, että tää tilaa vähän ei. Toisessa lohkossa ei oo vielä mitään tehty. Huuhtelut tarvii vähän laajentaa vissiin. No, liian paskat tässä. Juu. Sehän on tiistai. Viime klipistä on hetki aikaa ja viilattu vielä melkein mitään. Perjantaina pitäis kasailla ja sitä ennen pitäis maalailla. Tällä lohkon mä tein käytännössä valmiiksi. Pitäis huustelut tästä tehdä vielä. Muuten on oikein hyvä. Se on torstai. Huomenna pitäis saada kone kasaan. Toisen lohkon mä verin tää nyt aika hyvä. Pitäis varmaan pyöristää vähän tosta tonne läppien suuntaan tulla. Ehkä. Ja jos jaksaa. Pyttyä joutuu vähän tuolta vetelemään. Et istuu sopivasti tuohon. Toinen lohko nyt pitäis vetää vielä. Mä oon tehnyt männälle vähän tilaa tuolla toisella lohkolla. Alkaa olla aika lähellä jo. Upside her head and let her know my people thick. She gon' try to make it look as if you going out like a hoe. Never think twice about a bitch, cause when you dip it, you know. Don't get caught up with no woman, bitches try to get your head. Make it, break it, take that hoe and have that hoe get your bread. Rearrange the situation, clock no door and think before. Always stay a step ahead and make her make your cash flow. Get that bitch a big nigga, keep that hoe up on the car. Let her know that what you saying is gon' be best for y'all. Take her money, leave her hanging, pimp that bitch and get your G. Think that bitch don't get my man, man, fuck that shit, man. What I get is what I see, the flip and make my business be. Disrespect my pimpin', I'm gon' have to... Kello näyttää ton verran. Tuossa niinku suurin piirtein lohkot vedetty. Pitää vielä siistiä vähän noita ja tasotella. No nyt ihan pytystä muuten pitää vielä vetää noita toisen puolen alahuhteluja. Tai ei oo muuta enää tässä, että joo. Sit voi maalailla lohkot ja pistää kasaan niin sanotusti. Tilanne on tämä. Siellä on nyt 2 kerrosta pohjaa vedetty. Tari saattaa yhdeltä jätkältä tuo pintamaali saattaa tunnistaa itteensä tästä. Juu. Saa nähdä milloin tuolla. Se on sunnuntai. Tilanne on tämä. Maalattu niinku lohkot nyt tässä eilen juu. Laakeria otan tässä pois tällä hetkellä, vittuille ei tullut leivän kanssa. Juu. Kattoo nyt tänään saa ehkä konetta vähän eteenpäin, jos tuo laakeri tuolta nyt lähtee. Kampion pakkasessa jo. Ei mulla muuta. Juu, nyt ois uudet laakerit. Lootasa sisäisen ja
Sitten alkaa lootaa kasata. Mulla on 2 lootaa, niin tarvis päättää, että mitkä niistä menee sisään. Juu. Vaihtoehto kasassa. En tiedä näkeekö tästä mitään, mutta... Tää on tosiaan RDC-putki. Oliko se 86/90. Sitten on toi 88 PRK. No se on 90 pytty oikeesti, mut siinä no niin. 88,6 se tilavuus, niin taisi olla tota, että... Nyt pyörii ihan ongelmat tää. Huomenna jatkuu varmaan koneen kasaus, jos ei tuu mitään ihmeellistä. Tai huomissään. Maanantai. Tilanne on tämä. Ei oo tullu oikein kuvailtua nyt. Vittu oli kampikin aika helvetisti tossa kun laiteltiin kiittoon. Eipä se varmaan ketään haittaa. Se ottaa vähän sitä faat kiinni. Nyt kiijoita, mutta siis niinku... Tuo kitkaa tonne, niin se oikein pyörii. Ihan keskellä pitäis olla ja... Täytyy vielä tarkistaa vaikka huomenna, en tiedä. Juu.